Joo, tässä taas. Tsetseenia. Tämä on viehättävä paikka, joka on yleensä tullut uutisiin vaan siitä, että kun ihmisiä on tapettu tai tehty jotain vähän epämiellyttävämpiä asioita, tai terrori-iskuja, tai miten ne islamistit siellä on levottomasti käyttäyty, tai se pahuksen kulttuurinen tapa, minkä mä muistan vuosia sitten yhdessä dokumentissa, jossa vaimojen ryöstö, eli mennään ajetaan ja kaapataan autoon joku vaimojen ehdokas ja pakotetaan se naimisiin ja muuta vastaavaa. Tämä on tällaisia mielenkiintoisia käytäntöjä. Samoin siellä, että onko siellä Venäjän suurimpia moskeijoita, Venäjä maksoi sille, että siellä rakennetaan iso moskeja ja muita. Ja sitten laitettiin se voimamies, mikä se Tsetsenia pelolla johtava Ramzan Can Kadyrov, en tiedä miten lausutaan, mutta tämä on tällainen mielenkiintoinen tyyppi, jota Amnesty sanoo, että tämä on suurin piirtein niin kuin hirmuhallitsija ja muita. Tämä on tällainen vasallikäsittely, niin kuin, että Venäjällä Putin antoi, että okei, mä haluan, että toi Tsetseeni on rauhallinen. Annetaan tolle tyypille niin kuin määräys tehdä siellä. Se saa tehdä siellä ihan mitä lystää, kunhan se pitää ne terroristit ja muut poissa. Sehän onko sitten miettiä, että millä tavalla sellainen paikka pidetään sitten koossa. Että se on aika mielenkiintoisia tapoja, joilla pidetään niin kuin kansan ojennuksessa ja oma puoli niin kuin hyvässä rahatulossa, vai millä tavalla tämän sanoin, että ja siellä on myös, miten kriitikoita saadaan aika näppärästi, että Amnesty International sanoi, että joku niminen tyyppi tuomattiin 4 vuodeksi vankeuteen tekastujen huumerikossyytteiden perusteella, että eli, ja sanoi, että Tsetsenian poliisi oli viime vuoden tammikuussa pilottanut hänen laukkuunsa huumeita, että aika näppärä, että kato, tämä oli tällainen kriitikko, joka kritisoi siellä sikäläistä järjestelmää ja muuta, ja se päätetään hiljentää tällä tavalla. Venäjähän tosin käyttää pedofiliasyytteitä siihen kriitikkoon, ei saa siinä, ja kato, kun Euroopan tuomioistuin ei halua koskea sellaisia, jos pedofiliasyyte, niin ne ei oikein halua mennä puolustamaan sitä, ettei vahingossakaan, jos se on totta, niin se näyttää hemmetin huonolta. Mutta kumminkin Tsetseeniaan takaisin. Eli tämä on aika hyvä tapa. Pidetään, niin kuin saadaan ne huumesyytteisiä ja sitten vedään tsetseenialaiseen vankilaan siellä. Jos se liikaa puhelee, niin sitten sille voi tapahtua jotain ikävää varmaan siellä. Koska tämä on niin kuin suurin piirtein niin kuin hallitsee diktaattorimaisesti sitä Tsetseeniaa tämä mies. Eli tämä on tämä Ramzan sellainen mukava viehättävä ihminen, että jokainen voi, jos Tsetseenia ei kannata mennä. En mä sitä tajua, minkä takia joku nojatuolimatkailija tai reppumatkailija haluaa memmettipiikun mennä sinne. Mutta kai ne jotkut haluaa osoittaa, että minä pystyn menemään kaikille ja hyviä ihmisiä löytyy ja niin poispäin. Mutta en nyt menisi testaamaan sitä sinne. Eli tämä on kyllä osoitus siitä, millä tavalla Venäjää hallitaan. Varsinkin erilaisia kansanryhmiä, eri uskontoryhmiä ja muita. Se antaa niin kuin tällainen vasalle periaate, että tämä tyyppi hallitsee siellä, tee mitä sanoo, ja sitten se antaa sille rahoitusta ja muuta, niin kuin sen sanon, suuren moskeen rakentamiseen ja samoin varmaan välineistöä ja muuta, jolla se pitää sen kansanosa siellä kurissa. Ja, mutta siinä on ongelma, että siitä on tullut vähän liian vahvaa, että tässä sanotaan, että Putinkaan ei oikein uskalla sille tyypille tehdä mitään. Kato, jos siellä syttyisi sota, niin nyt kun Putinilla on 2 sotaa niin kuin Ukrainassa ja Syyriassa, löytääkö se miehiä tai tahtoa tehdä tarpeeksi, että se saa sen rauhallisen. Edellisellä kerran en tiedä, paljon tuhansia kuoli, vai jotkut puhuu miljoonistakin, että vammautui tai no, psyykkisesti ainakin. En tiedä, paljon siellä kuoli niitä ihmisiä Tsetseenian sodan aikana. Sehän on ihan suurin piirtein salattu ja muuta, että hauska juttu millä tavalla. Mutta nyt se on paljon helpompi, kun se on niin kuin Tsetseenin hallitsija, joka sanoo Kremlille, että okei, mä pidän tämän homman kurissa. Älkää tulko tänne minun alueelle vaan, niin se on suurin piirtein valtiossa siellä Venäjällä. Sanoisin suurin piirtein, missä se tilanne on. Että Venäjä ei ole niin yhtenäinen niin kuin kuvitella. Ja kaikkihan pitää muistaa, että Venäjällähän on myös syntyvyysongelma, koska siellä ne slaavithan oli niin siis perinteinen se Venäjän normaali kansa, jolla se alkaa, syntyvyys on pienentynyt, että ne vähän ja muut vähemmistöt lisääntyy enemmän, mukaan lukien niin kuin islamiuskoset ja muuta. Jotkut sanoivat, että 2040-2050 mennessä niin alkaa olla väestön tasapaino, alkaa vähän muuttua vähän enemmän. Että tuleekohan kunnon uskonnollinen sota siellä. No, Venäjä hallitsee aina miellyttävästi sellainen tsaari tai muuta. Eli tämä on tällainen mielenkiintoinen pikkupalikka tässä Venäjän hallintajärjestelmä. Tietysti siis voihan se itseään ihan itsenäistukin. Ja siitähän on sellainen mielenkiintoinen tilanne. No, en mä tiedä, antaako Venäjän Kreml sen millään itsenäistyä, että suurin piirtein, että pommit tekeekö niin kuin Stalin teki, se pommitti sen hiljaiseksi.
No tietysti tarvii aikamoisen pommituksen, että se saa, mutta on vähän Venäjän ydinaseita käyttäkään omilla alueillakin, jos haluaa. Se on aika raju veto, mutta ei nyt enää pysty sulkemaan sitä poiskaan. Mutta katsomme, miten käy. Tämä on kumminkin osoitus siitä, että Venäjän alueita, näitä syrjäisempiä, niin siellä on jotkut, Kreml valitsee tällaisen kovaotteisen diktaattorin, joka hallitsee sitä aluetta pikkudiktaattorina. Ja toivotaan, ettei siitä tule liian iso, ettei sitä enää saa pois sieltä sitten. Se onkin sitten mielenkiintoinen, millä tavalla iso diktaattori yrittää pientä diktaattoria saada kuriin ennen kuin se kasvaa liian isoksi ja liian vahvaksi. Joo, eli tässähän on mielenkiintoinen tilanne sitten tiedossa. Tässä kaikki. Jatko.